I'm now in Utsjoki, Holiday Village Valle, by myself, and of course with the filming crew. Next, we'll go to a guided Utsjoki village tour, and then after lunch, we'll go and see the fells by snowmobile. With the snowmobiles, we'll also continue to a reindeer farm, and during the reindeer farm visit, we will make pancakes. No, mun on mulla Petteri Valle ja mulla on tämän pähkiä iäikkäät. Täällä mä sanon min sovaas kuhkä. Tässä outalle mun ähtsikin ja nalkahijan fitnolaa. Ja halkosyöstä mä hän lei miisnu, että mä taas leijan tienupiutin, luossalti piirra. Ja tämän härräilemme rahkaan heijätän bisnes. Mutta te mangaa älkimme välti laasii taas, että jätsäs me homma, että pohteet. Voi herällä chatsetinkat, kanuhtat, tuolemman sihkellä, puhtäkkärät. Ja miehtsästä on liimme jokta millimmin faarustalle alkureet. Ja lentuuhan teuskelemassa meitä huitehällä, kun mille ne säämelätsät. Tällä hui lahkalemassa muujellimis ja minjellimis. Min soaslemassa kuhkä jo pohtsot. Ja jätni päälle sohkaahan liedä, kun on tietty kättes, kun on säpelätsyt. Ja tässä, tälle kun mun älekin tämän hommaa parkat, te mulla on teuskin älekin tivuhtakko tai hyhtäi, jolla on investeeran laasi. Ja tällä tuon, mä oon jälleet ne laasiparkamentella launikuodit. Tällä tolos säpelas assan visti. Mun kyllä männä vuotta raajasta käri suuruun orron. Ja tänne tälle mä saan hui lahka mun vaimu. Ja täällä mä mies outskuului parkahti tällä just tämän kähtsähtän säämmäläs huksen vuotiin ja välti toppe tai veolas vuotta majan sähtään ottaen päivä sirti. Ja samalla puhtaat tuoimaa mä mii parkat. Toppella Ouluuden säämmäläs kulttuuras ja luonttuus. Valtan. Ja me iskat hujoulu parkat nuehte olomot johte hechai faamujan julkiin suikka muualte pärre suua te tällä olu tähalu ja tienuos mehtä te ekologalat te tällä me tiitä hui tehalu ja me jäsla huelekän tasa ehte mielekin investeerä moottorfiebruita hirma olu ehte teuskilja moottorkeskät. Mutta tässä on verran, mitä arpaisi just taas ehkä olla riehkamaankissa ja tuolla puhuttu ettäri johko jolomuja. Ja te olisi kuopsa kasalla täällä vihma jolomu puhutti, että ehkä kähtsyt. Tällä oktatakkär, millä pinnut ja hääli jolomu pirramäen me puhutti teikka. Ja mun jahkan ehkä puhutti äikillä takkär, jampo ja jampo. Mannää tämän kuului, jolomu hoitstan. Etsas vuotu, etsas tänä tolos vuoinga. Älkäs mehtä, että koostilja pahta ja maasilja pahta. Maasilje. Ja tälle pahta taas luentuu. Ja luentuu arvosti, että me pahta äänestä äänet. Ja vielä äänekats, mun takko hääliin tajat. Ja puures pahtiin otsioon. Hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Lomakylävallen kyläkierrokselle. Me olen Riikka ja toimin oppaana tässä kyläkierroksella. Ja nyt tämä kuvio menee sillä, että ensin ajetaan tätä Tenontietä pari kilometriä tähän kylälle. Ja kun ajamme kylän läpi, niin me samalla siinä kerran, mitä kaikkea tästä Utsjoen pienestä kylästä löytyy. Sitten meillä on kirkon esittely ja käymme sitten kirkkotuvilla ja kirkkotupien jälkeen käymme sitten kylätalolla tuossa ja lopuksi on vielä mahdollisuus käydä kaupassa Uulan säästössä ennen kuin lähdemme takaisin tähän lomakylälle. Tämä kirkko on valmistunut 1853. Venäjän tsaari rakennutti siihen aikoihin Helsingin tuomiokirkkoa ja korttelia sinne Helsinkiin. Niin sitten se halusi näyttää se tsaari, että hän pitää niin pohjoisesta kuin eteläisestä hyvää huolta ja
lahjoitti ja rakennutti tavallaan tämän kirkon. Ja kirkon asiakirjoihin jäi, että hän pitää kirkosta ikuisuuden huolta, eli se on valtion omaisuutta, ja valtio on maksanut tämän kirkon remontit 66-91, mutta sitten kun tultiin 2000-luvulle, niin valtion konttorista soitettiin meidän kirkkoherralle, että ikuisuus on päättynyt, ja valtio luovutti tämän jollain ihan minimaalisella summalla Utsjoen seurakunnalle, ja nyt sitten Utsjoen seurakunta saa vastata myös tulevista remonteista ja niin edelleen. Meidän seurakuntamme on kaksikielinen seurakunta. Niin kuin se näette, niin täällä on saamenkieliset ja suomenkieliset virsikirjat, meillä on oikeastaan jokainen tilaisuus on kaksikielinen. Myös Norjan läheisyyden takia, kun on suuria sukuja ja on hautajaisia, niin saamen kieli on sitten se yhteinen kieli, jota kaikki ymmärtää. Aika korkealla ollaan. Jep. Mahtavat on nuo maisemat tonne. Tässä edessä on tuo kirkkotupa-alue ja pappila, tämmöinen kirkkomiljöö, kansallismaisema. Siitä kirkosta on jäljellä vanha sakasti. Tuossa myös on ollut noita tupia myös vanhan kirkon aikana. Tuossa on tehty arkeologisia kaivauksia. Sieltä on löytynyt 1700-luvun rahoja, liitupiippuja ja muuta tämmöistä materiaalia. Ja niitä vanhoja laavupaikkoja, kammipaikkoja näkyy tuolla maastossa. Näissä kalakellareissa on säilytty kalat. Ne on siellä pysynyt hyvänä, koska siellä on jää pysynyt koko kesän. Jatketaan tästä matkaa tuohon Helanderin turvekammille. Ja tuo turvekammi on tosiaan semmoinen vanha perinteinen tapa rakentaa. On tehty tämmöinen jykevämpi turvekammi. Ja tää turvehan on aivan mielettömän hyvä eriste, että on pysynyt lämpimänä. Tervetuloa Utsjoen kylätalo Kiisaan. Minä olen Saila ja olen täällä työntekijänä. Kiisa tarkoittaa arkkua, eli hyvin niin kuin ollaan siis tämmöinen kylän sydän, julkinen olohuone. Ja meillä löytyy kahvilaa, sitten löytyy elintarvikepuotia, käsityöpuotia, eli nyt tällä hetkellä olemme meidän käsityökauppa Sielassa, jossa myydään paikallisten tekemiä käsitöitä. Ja sitten meillä on kirpputori. Tämä on hyvin tärkeä ja monipuolinen talo koko kyläyhteisölle. Haluaa soppailla tässä, niin sitten siihen saa käyttää sen ajan, kun itse tarvii. Että semmoisena iltapäivälenkkinä, niin kävellä tästä lomaa kylälle se pari kilometriä. Autokyyti myös on mahdollinen, mutta sekin kävely on kyllä erittäin mukava tuossa. Kaunit maisemat. Nyt ollaan lähdössä tänne meidän retkelle. Lähdetään tuohon lähialueelle, noussaan tuonne tunturiin. Nähdään se alussa heti tämä puuraja, mihin mennään. No tämä retki, mikä me tänään tehtiin, niin on meillä aika tyypillinen semmoinen tunturin päällä käydään asiakkaiden kanssa. Esitellään nämä lähialueen tunturit. Myöskin kerrotaan siitä alueesta, mikä meillä on siinä ympärillä. Ja yksi, missä me ei käyty, niin on se meidän oman perheen seita. Siinä myös kerron sitä meidän historiaa, perheen historiaa. Ja tämä meidän yleensä tässä meidän alueella on myös poroja ympärillä ja me käydään siinä porotokassa vieraillaan ja kerrotaan siitä porosaamelaisuudesta ja sen elämän ympäriltä. Ja yleensäkin näillä retkillä niin keskitytään tähän meidän niin kuin perheen ja tähän saamelaisuuteen ja sen kulttuuriin. Ja sitten tämä alue on myöskin, kun se on saamelaista
perinteistä aluetta, niin näillä on omia nimiä näillä alueilla. Ja nyt käytiin tuossa meidän lähitunturissa, siinä oli Rihtäväivi ja sitten Storäimiövaara ja sitten tultiin tuohon Pikkuäimöjäkin vaaraan, mistä puotettiin tänne alas, tultiin tänne Tenojoki varteen takaisin. Minä olen Valle Erik. Me ollaan nyt Utsjoella minun porotilalla. Täällä on mulla poroja talvella aijassa kesytettävänä ja asiakkaita varten, joita niin kuin ajelutetaan tällä tilalla. Ja ne haluavat käydä ihmiset täällä tutustumassa poroihin, ja näitä on koulutettu jo toistakymmentä vuotta minun toimesta. Ja se on vähän niin kuin valmentajan työtä tuo poron kouluttaminen. Siinä on sitten oma ketju, pitää olla kasassa, että siinä ei, esimerkiksi jo kaikki porot ei tule keskenään toimeen, että siinä pitää myös sekin katsoa, että kuka menee keulaan, kuka on viimeinen härkä ja kuka on siellä keskellä. Niissä on niin eri luontoisia härkiä. Ja härkähän on se purtuporo, eli kuohittu. Ja hirvas on sitten tämä, mikä ei ole kuohittu. Että siinä on se hirvaat, ei sitten, niitä ei niin kuin käytetä ajoporoiksi, vaan että härät on sitten niitä riskimpiä. Ja siinä on hyvin tärkeää siinä härän kouluttamisessa, ettei yritä mitään villiä poroa edes alkaa. Että sen pitää vähän niin kuin senkin tahto olla, että sitä ei voi niin kuin pakottaa siihen työhön. Että siinä on se, mikä pitää sitten huolehtia poron hyvinvointi, että niitä ei sitten rääkätä eikä kiusata. Koulutus alkaa vasasta lähtien, eli silloin kun se on pieni. Se on monivaiheinen työ, että menee monta vuotta, 4-3 vuotta, että saat valmiin ajoporon, jolla voi sitten tehdä töitä. Ja sitten myös siinäkin on se, että härkiä ei saa käyttää joka päivä pitkiä matkoja. Tännekin ollaan tietysti palautumispäiviä, että ei nekään koneita ole. Että pitää myös työvuorot laatia niille poroille, että kuka tekee milloinkin töitä. Tässä on sitten letunpaistoa ja sitten semmoista herkuttelua. Siinä on varmasti löytyy, onkohan hilloakin jopa siellä. Että kyllähän se niin kuin, aika hyvät evät. Ei muuta kuin sisään vaan. Kiitos. Laavu on laitettu tälle, että täällä ollaan taljan alla risut. Ja nämä risut on niin kuin joustin patjana tässä ja ne on tosi pehmeä. Oho, tää on matala katto. Tässä voi niin kuin sitten maata. Ottaa nokoset. Nää on kyllä hyvin pehmeä ja sitten tuo nahkahan on todella lämmön eristävä, että tässä ei ole kyllä ongelma nukkua ollenkaan. Tää on monta yötä nukuttu tämmöisessä laavussa porometsässä ja kalastusreissuilla. Ja tää on silleen aito porotila vierailukokemus täällä, että täällä selkeästi asiakkaille kanssa kerrotaan, että poro on ruokaa ja niitä hoidetaan ja lihaa käytetään ravinnoksi ja sitten se poronhoitaja saa siitä myös tulonsa. Ja sitten on myös tämä härkäajelu, mikä tuottaa sitten myös tuloa tilalle. Ja se on niin kuin rinnastettu siihen. Kyllä nämä niin kuin porot tässä, niin kuin aina kun ei ole töitä, niin ne on vapaana, että niitä ei sitten niin kuin lukita tuonne aijan sisälle sitten. Ja se on heille hyvä, kun ne pääsee luontoon mukaan. Ja sitten myös siellä ne törmäilee niihin lenkkeilijöihin ja patikoihin. Mullahan on nämä porot täällä tilalla on niin kuin tätä varten, että tässä niin kuin koulutetaan ja viihdytetään ihmisiä. Ja sitten totta kai mulla on tämä porotokka, missä on, niin kuin, on tämä vaatimet kaikki. Niin on tuolla tunturissa. Nyt se on tällä hetkellä tuolla Vetsijoen takana Kaltoaiviin menossa Vasoma-alueelle. Että tästäkö me ei lähde nyt, niin me lähden illaksi tokkaan, että se pitää lähteä paimeneen sitten. Että sitä työtäkin tässä löytyy. Koko kevään olemme paimentaneet kavereiden kanssa poroja tuolla tunturissa, syötettyä niitä ja katsotaan, että ne ei karkaile ja leviä semmoisille alueille, että missä sitten peto syö sen. Mutta vaadinhan on siinä mielessä tämä aika, että ne tietää, että nyt alkaa vasoja tulemaan, niin ne lähtee vasoma-alueelle hyvissä ajoin ennen kuin se H-hetki lähestyy. Se on isossa tokassa aina paras sitten yksittäisen poronkin olla. Kermainen sienikeitto, missä on sekasieniä ja vähän korvasieniä ja talonleipää.
Niin siinä on rautua sitruunakastikkeella ja pinaattirisotolla ja kasviksia. Niin lumiset tunturit, karpalotäytteinen tuulihattu ja toisessa on suolainen kinuski täytetty.